No niin, moi kaikille ja tervetuloa tänne meidän pihalle. Eli nyt olisi ajatuksena käydä vähän kiertää katsoa mitä täältä meidän pihalta löytyy. Ja tietenkin sitten se, että mä toivon, että mä tuun tekemään näitä sitten jatkossakin sen verran, että nähdään koko kesäaikana, että miten tämä mun pikkunen piha lähtee täältä kasvuun ja kukoistukseen. Tässä on tosiaan tätä meidän sisääntuloa. Mähän tein itse tämän pihakierroksen joka ikinen päivä, kun mun täytyy käydä tarkistamassa, että mitä kaikkea sinne on tullut uutta näköiselle. Mutta tässä näkyy tämä sisääntulo. Mulla on tässä pari alppiruusua. Ja tuossa on likusteri-syreeni. Se on jo päässyt kasvaa aika isoksi. Ja täältä kun jatketaan. Mulla on tosiaan ollut semmonen juttu tässä nyt viime päivinä tämän viikonlopun aikana, että kun meillä jätetään kaikki nuo lehet tuonne, mitä syksyllä tippuu, niin jätetään tuonne istutusalueisiin, niin mä levittelin tuohon semmoisen ehkä noin sentin, 2 senttiä uutta multaa tuohon päälle, niin vähän siistiytyvät tuo penkkien ulukaasu, niin ei naapuritkaan katoa, että onpas siellä laiska puutarhuri. Tästä jatketaan tuonne roskakatoksen viereen. Tää on vähän noita kevätkukkioita jo noussut ja niitä on kyllä tänä vuonna noussut todella vähän. Et en tiedä veikö tämä talavi tosiaan noin paljon kukkia. Ja sitten jos satuitte tämän aamun Media Oulun blogin lukemaan, missä kirjoitinkin siitä talvituhoista, niin tässä on hyvä esimerkki meidän pihalta, että tässä ei lampuympäristössä näy mitään elämää. Ja tässä pitäisi olla mulla nuo peittokurjen, kun kerrotut idänkurjen polvet, jotka pitäisi kuitenkin tässä olla jo hyvässä kasvussa, että ainakin jo nousemassa, mutta ei näy mitään. Facebookista huomasin, että Sarkan perennotaimisto oli menettänyt kans aika paljon taimia tuossa viime talven aikana. Ja yksi mikä heillä oli mennyt, niin on kesäpikkusydän, mutta täällä meidän pihalla ne kyllä näkyy vielä nousseen. Että pari vuotta sitten kävi minun pihalla se tuho, että kaikki kesäpikkusydämet meni. Tuossa on yksi pieni snyk-omenapuu tuossa näkyy. Ja tässä on tämä minun pihan ylpeys, eli vaaleanpunakukkasena kukkiva makamik, koriste-omenapuu. Kauheasti on tulppaaneja noussut. Tässä kärsivällisyys selkeästi palkitaan. Mä olin jossakin vaiheessa täysin varma, että kaikki meni nuo tulppaanit, kun ei mitään näkynyt. Mutta sieltäpä ne vaan kaikki nousi. Se mitä ei noussut, niin on krookukset. Se oli minusta aika outoa, mutta krookukset jäi nousematta kyllä kaikki. Ja laitoin varmaan 50 kappaletta lisää viime syksynä. Ja tuonne asti menee tätä meidän istutusaluetta. Että tässä kun katsoo, niin koko sivusta kun tullaan tuolta tieltä, niin oli aikoinaan nurmikolla. Sieltä on kaikki nurmikot nyt tässä meidän asumisen aikana kaivettu ylös ja muutettu istutusalueeksi. Täällä reunalla on sitten meillä korotettu istutusallas ja tässä on pari säleikkövilliviiniä. Ja nämä on myös semmoista tuskallista katsottavaa aina keväisin, että nämähän näyttää ihan järkyiltä, niin kuin huomaatte. Vaan sitten kun vähän lähempää tarkastelee, niin kyllä siellä aina niitä silmuja kuitenkin on tulossa, että kyllä tästäkin hyvää tulee. Tässä on se mun suurin murheaihe varmasti tänä keväänä, että tässä pitäisi olla meidän pihan perhoskasvit. Siellä on tasaan ruohosipuli noussut tuolta keskeltä. En tiedä kuinka paljon menee tästä uusiksi. Tässä on varmasti oli 4-5 kurjenpolovia, eikä yhdestäkään näy minkäänlaista elonmerkkiä. Tulppaanit on noussut oikeastaan 2 viimeisen päivän aikana. Ne oli kans, että mä ajattelin, että sieltä ei tule yhtään mitään, mutta muutama tulppaanit on kuitenkin noussut. Ja täältä reunasta talvituhot jatkuu. Tämä koko reuna-alue on ollut täynnä kevätkaihon kukkaa. Muutama näkyy tuossa ihan aidan vieressä, mutta kaikki muut tästä on hävinnyt. Muuten aika hyvin nousee kaikki, minkä pitääkin sieltä nousta. Ja tässä sitten, kun omenapuilta poistetaan verkot, niin ne siirtyy meillä sitten koirasuojiksi. Eli täällä on
laitettu suoja näille mun särkyneille sydämille, koska meillä nuo koirat tahtoo täällä penkeessä juosta, niin ne on niin pehmeävartisia, että niistä ei jää kyllä mitään jäljelle, jos ne saa tuosta juosta vapaasti vaan päältä. Kalusteita ei vielä laitettu, eli siksi täältä pystyy täältä ympyrästä hyvin kävelemään. Tuossa on viimevuotiset helmihyasintit, jotka oli ruukkutavarana, sieltäpä ne nousee nekin. Täällä on vesiallas vielä kivien peitossa. Tässä on se koirien juoma-allas sitten kesällä, että saavat suoraan juua. Eihän sitä nyt oikeasti siksi ole tarkoitettu. Sieltäpä ne käy pörppäämässä. Ja tuostapa näytän vielä paremmassa kulmassa. Niin tässä on meidän suklaakirsikka, mitä voin kyllä suositella ihan kaikille pienille pihoille, jos vaan on sellaiset suotuisat lämpöolosuhteet ja näin poispäin. Tää on ihana pieni puu ja kukkii aivan älyttömän kauniisti tuossa kesäkuun alkupuolella. Ja kirsikoitakin saatiin 2 litraa viime syksynä. Kaikki tulppaanit on noussut tuolla, mitä on syksyllä laitettu. Ja täällä on pionit. Eli kohta tarvitsisi laittaa koirasuojat tännekin, ettei niitä näitä juosta läpi. Täällä niin kuin näette, niin tassujälkiä näkyy. Amerikan kullaro siellä oottelee ihan hilikulla, että aukaisee kohta nuppus. Ja sitten tänne pihan perälle pihakeinu ohi. Täällä on jotakuinkin melko lailla kaikki noussut, mikä tänne kuuluukin. Tuossa on mulla tommonen pikkunen 2 kesää sitten istutettu perheomenapuu. Sinivuokot on ihan just lopettelemassa täällä kukintaa ja ukkolaukas on tuolla mahtavasti kukkasi tuo nuppu tulossa ja vesikko kukkii tuossa. Ja Tarhakallion kielosta oli vähän jo huolissani, että sieltä ei nouse mitään, mutta niinpä nekin on 2 päivän aikana tuolta tulla puksahtaneet esille. Tässä penkissä onkin vielä ihan oikeasti vähän tyhjää, koska tätä on rakenneltu vasta viime kesänä. Siksi täällä on kaikki aika pientä. Tuolla on tulppaanit hienossa kasvussa. Ja tässä on sitten sitä aluetta, mihin tehdään aina kesäksi hyötypuutarha. Tuolla näkyy 1 ruohosipuli ja tuolla on raparperit noussut jo pintaan. Ja tuossa on 2 rungollista marjapensasta. Ja tuolla nyt on kyllä todella kuolleen näköinen salvia, mutta ehkä se sieltä vielä tointuu. Jos ei toinu, niin ostamme kaupasta uuden. Meidän pihallahan täytyy kaikki kasvit olla kyllä tosi sillä lailla kestäviä. Tai ajatella ne niin, että täällä penkeessä juostaan, kun koirat juoksee pallojen kanssa, niin täällä pitää vähän miettiä sitä, että ne tosiaan kestää sitä. Tai sitten jos ei kestä, niin sitten täytyy keksiä joku. Eli semmonen kierros tällä kertaa, että kovin täällä vielä on pientä kaikkia, vähän semmoista mikä kukkis, mutta eiköhän se tästä lähde, että katsellaanpa 2 viikon päästä uudestaan ja mä teen uuden pihakierroksen teidän kanssa. Toki mä itse teen näitä joka päivä, kun mä tuun töistä, mutta että tehdään semmonen yhteinen kierros 2 viikon päästä uusiksi. Moikka!